Chilille terve. Nyt arvotaan Hainan kisan voittaja. Osallistumisia tuli tosi paljon. Pikkusen vajaa 80. Oli tosi hienoa nähdä, että se kiinnosti näin paljon ja tuli noin paljon osallistumisia. Facebookin ja YouTuben kautta tuli aika lailla puolet ja puolet osallistumisia. Sitten tuommoinen puolenkymmentä tuli vielä sitten sähköpostiinkin vielä. Ja aavistuksen verran enempi pipoja haluttiin, mitä T-paitaa. Ja nyt lähdetään sitten arpoa seuraavaksi tuo voittaja. Toivottavasti näkyy. Mulla ei ole semmoista ruudun tallennusohjelmaa, niin joudun ihan kameralla kuvaamaan sitten tätä ruutua. Mulla on täällä nyt kaikki osallistuneiden nimet. Niitä tuli pikkusen vajaa 80. Ja se, miten me nyt lähdetään tekemään, että tää nyt varmasti on reilu ja täysin sattumanvarainen arvonta, niin mennään tonne toiseen kohtaan ja laitetaan on yhtä kuin. Ja täällä lukee nyt sitten, jos kameraan näkyy, että satunnaisluku. Ja ok, eli nyt Exceli arpoo tuohon satunnaisluvun. Sitten me laitetaan se silleen, että arvotaan nyt jokaiselle nimelle on arvottu Excelin tekemä satunnaisluku. Ja sitten mä tuolta teen lajittelun sitten tuon Sarake B:n satunnaisluvun mukaan. Elikkä nyt pam, nämä nimet on kaikki Excelin arpomassa täysin satunnaisessa järjestyksessä. Ja sitten me mennään vielä Random Number Generatoriin. Elikkä siis tämä on applikaatio, mikä tekee täysin sattumanvaraisen luvun. Elikkä laitetaan sitten tuolta viimeinen on 77 ja ensimmäinen tietenkin 1. Niin nyt me arvotaan sitten 1 ja 70 väliltä vielä satunnaisluku, jolloin tämän jälkeen on tehty kahdella eri tavalla otettu satunnainen voittaja, niin on varmasti sitten ihan oikeasti satunnainen luku. Sitten tiitiritti 54 ja se tykkää sanoa, että Korhosen Asko on voittaja. Nyt en tiedä, laittako Asko Facebookin kautta vai YouTuben kautta vai sähköpostia mulle, mutta mä tämän illan aikana sen selvitän, että mitä kautta se viesti tuli, ja mä pistän Asko sulle privaattiviestiä. Niin kuin äsken sanoin, niin en osaa sanoa, että tuliko tuo Facebookin vai YouTuben vai sähköpostin kautta tuo osallistuminen, mutta mä kaivan sen tälle iltaan vielä esille ja laitan sulle Asko privaa viestiä ja tarkistan samalla sitten, että oliko se pipo vai teepaita, kumman sä halusit. Joka tapauksessa niin on sinun yhteydessä vielä tässä piakkoon, niin seuraa sun privaatti inboxia niin sanotusti. Iso kiitos kaikille. Tosi mukava oli nähdä, että näin paljon oli porukkaa mukana. Laittakaa sitä peukkua, jos haluatte, että vastaavanlaista järjestän seuraavankin kerran. Ei muuta kuin, minä olen Chilille ja ei se polta päästä.